Noniin. Missä helvetissä sä olet luuhannut? Hei, nyt alas selittää ja vähän äkkiä. Kun me oltiin poikain kanssa tuossa Monnissa piipahtamassa, niin siihen viereisen pöytään. Niin siihenpä istahti yhtäkkiä semmoisia paritymppisiä pirkkuja. Niin. No eiköpähän tuo yksi niistä, niin se näytti jotenkin tutulta. Menin sitten kysymään sitä, että tunnetaanko me jostain. Niin se istui siinä pöydässä, juteltiin vähän, se tajusi, että eihän mistään mitään tunneta. Vai niin? Joo. Me ollaan sielun kumppaneita. Mitä vittua? Sitä just. Ja tajusin siinä pöydässä jutellessa, että mä oon kohta vainaa. Ja mun elämä, niin se on kuule mielikuvituksetonta paskaa. Just. Et minä toteutan jotain klisettä ja sinä toteutat jotain klisettä ja ollaan molemmat niin saatana onnettomia. Näinkö on? No periaatteessa näin. Vai miten olisi muuten mahdollista, että viime yönä minä, siis voitko kuvitella minä, rakastelin tunteen. Se oli jumalauta, se oli aistillista. Onko siinä nyt jotain pahaa, että haluaa tuntea jotain? Että kaikkialla vingutaan, että miehen pitäisi luottaa tunteisiinsa, mutta mitäs vittua sitten tehdään, kun ne tunteet ei viekään niin kuin imurille tai mattotelineelle? Et tiedätkö, viime yönä niin mä tamppasin sydämeni kyllyydestä. Äläkä sinä kato minua noin. Milloin susta on tullut tämmönen saatanan keskitysleiri vahti? Kato nyt itses. Mä haluan olla Jim Morrison. Liskokuningas. Eikö tämä meidän suhde voisi joskus perustua jollekin muulle kuin kakalle? Oliko siinä kaikki? Voisitko sä sitten kertoa, että missä sä oikeasti olit? Hiekkalaatikko sammuin kädellä. Mene hei nukkumaan. Haisi ihan viritsellä. Ei se mitään. Mene nukkumaan. Tilataan myöhemmin vaikka pizzat.